pääsin sitä omaa peliä kuntoon, kun taas sieltä tullaan boksiin sisään. Kääntö siihen maalin edustalle ja lopulta pallo on siellä maalissa. Onpa se nyt Zabrowski vai Kerner, mutta joka tapauksessa Tikkurilla on palloseura tuon pitkän vyörytyksen jälkeen saa viimeisteltyä tämän pelin avausosuman. Katsotaan vielä tässä kertaalleen uusintana tämä osuma. Useamman kerran sieltä vasemmalta puolelta sitä nousua siitä haetaan. Ja sitten siihen tarjoilua keskustaan. No se itse asiassa ei ole. Topran keskitys on ilmassa ja siinä on seuraava paikka ja siinä on myös 4-2 osuma. Sieltä pääsee haapää iskemään. Ja se on 4. maali tikkurilaisille tässä pelissä. Topra keskelle, matala keskitys ja pallo 3. kertaa. Topra. Haapää ja tulee sieltä aina paikkaan asti ja siinä on 3-0. Siinä on vaikea, mutta ennen kaikkea hankala tämä henkisesti. Oli tärkeä voitto ja katkaista tuo tappio putki. Näinä kuitenkin ne tulee tipsinen vapaa potku ja sieltä tulee! Ja sitten mennään. Ai! Ja sitten mennään sillä tavalla, että pallo on... Pitkä korkea pallo jälleen saman osoitteeseen! Ja... Ne 94. minuutti on jo käynnissä. Sieltä lähtee kulma. Kierteisenä vitosen boksia. Kyllä sieltä yksi maalikin vielä syntyy. HJK:lle. Sieltä tulee laukaus, kun Toro pomputtaa. Tiainen ja komaa riskiä. Tiainen siinä ottaa aika ja tila loppuu kesken haapaa. Paikka ja silti tulee 3. osuma. Ei tule! Pitkänen mukana ja nyt on tyhjä maali on hetken aikaa. Pallo. Nyt siellä näytellään vuoron perään, että tähän ei tule haapää pitää itse pallon. Ja hakee sieltä laukaukseen ja loistava. Nyt on loistava sitten tuo haapään suoritus. Ja kun siellä olisi omia pelaajia menossa ylöspäin, haapää yrittää sieltä pyristellä ja pyristeleekin. Ja sen jälkeen lähtee vetämään kaukaa, mutta se menee. Lähellä se 4. maali vieressä joukkueelle siinä käy. Pysyy rajan sisäpuolella, mutta lopulta Forsten lukee pallon liikkeen täysin väärin. Haapää puolestaan rankaisee tästä ja riistää pallon vieressä joukkueelle. Sieltä lähtee Haapää laukaus. Se on terävä, se on erittäin laadukas. Tällä kertaa koti joukkueen Tiina Tiaiselta ja Alma Forstenilta. Vapaaehtoista pallon hakija ei sieltä tule eikä ole kaukana. Helmanilta myös hyvä syöttö, mutta on tässä nyt pari kertaa nähty myös niitä Hollandin pieniä ongelmia. Muistaa vauhtia, tullaan kylkeen ja nyt on päättänyt sitten haapää ratkaista pelin lopullisesti. Vetopaikoilla ollaan, linjan taakse hälisee paikka ja loisto torjunta ja siellä on avustavankin iskemään.
lisäaikaa tulee, ehkä se pari minuuttia. Kuitenkin nopeasti. Kyllä tämä HJK-pressione toiminut. Oona Sirene tulee ylös, mutta nyt kuitenkin haetaan ne sieltä kauempaa ja sen jälkeen Oona. Mutta se on vähän tuosta kulmasta hankala lähteä tulkitsemaan, voitte sitten kotisovilla tehdä sen oman tulkintanne, kun nyt on sauma iskeä sitten jo 3-0. Tuonne hän mestaruussa sarjaa.